ja tervetuloa uuden meikkivideon pariin. Tänään mä kuvaan ensimmäisen ystävänpäivän meikin tänä vuonna sekä ensimmäisen ystävänpäivän meikkivideon mun kanavalla. Mulla ei ole ikinä ollut mun kanavalla niinku ystävänpäivän meikkivideo, joten tehdään ensimmäinen. Ja mä ajattelin just niinku, että mä teen ainakin 2 meikkiä. Toinen on semmonen vähän normaalimpi ns. Että niinku sitä voi oikeasti käyttää. Tyyli jos lähtee johonkin. Ja sitten toinen on vähän semmonen, että niinku tehdään just kaikkea jotain siistiä niinku iholle. Et ei välttämättä silmiin pelkästään. Niin mä haluan tehdä 2 ainakin sellaista. Mut katsotaan mitä niinku mä saan aikaan. Mutta tänään tosiaan ajattelin tehdä semmosen ihan basic, että teen vaan mun silmät niinku silleen ystävänpäiväteemaisesti ja sitten muu kasvo on niinku ihan normaali. Jos nyt tiedätte mitä mä tarkoitan. Mut kuitenkin, mulla on täällä inspiraatiokuva, minkälaisen mä niinku haluaisin tehdä. Mä mietin, että mä lisään tähän vielä glitteriä, koska niinku ilman glitteriä meikki ei ole mitään, niin tää on siis tän näköinen ja tää on Brian Key 21 Instagramissa, niin voit käydä seuraamassa, se tekee kaikkia kivoja meikkejä tänne sen Instagramiin, niin mä aion ottaa siltä inspiraatio tähän lookkiin. Mut joo, ettei tästä tule liian pitkästä videosta ylipäätään, että katsoo tämän videon, niin aloitetaan. Aloitetaan tää meikki ihan ensimmäisenä Juvia's Placein The Sulu paletilla. Ja otetaan täältä vaaleanpunaista sävyä. Sitten kun toi suurin pigmentti on tarttunut tuon keskelle, niin mä alan blendaamaan sitä tänne ulkopuolelle. Seuraavaksi lähdetään syventämään tätä pinkkiä ja otetaan Huda Beautyn Electric Obsessions paletti. Se on tän näköinen ja täältä tota sävyä, tota vaaleanpunaista. Ja vielä viimeisenä tähän silmään laitetaan Smash It Cosmetics paletista. Tää on Mix 18, niin täältä tuota tummaa sävyä. Cut creasein tekemiseen mä käytän Revolution Pro Full Cover meikkivoidetta ja sitten tämmöstä Bobbi Brownin sivellintä. Seuraavaksi sitten otetaan tästä samasta Smash It Cosmeticsin paletista ihan valkoista sävyä tuolta ylänurkasta ja laitan sitä ton meikkivoiteen päälle. Mä en ole vielä ihan 100 varma mitä mä haluan tehdä, mutta laitetaan nyt kuitenkin tohon koko meikkivoidealueelle. Seuraavaksi laitetaan tonne valkoisen loppupäähän samaa pinkkiä, mitä mä käytin aikaisemmin. Ja yritetään blendata toi raja silleen, että siinä ei ole mitään selvää seinää. Mä kysyin just mun kavereilta MPn, että laitanko tohon valkoiselle kohdalle glitteriä. Ne laittaa, että joo, niin seuraavaksi käytetään Smash It Cosmeticsin Metallic Glitter palettia. Se on tän näköinen, mä rakastan tätä palettia. Tää on eka kerta mä pääsin käyttää tätä, mutta otetaan tota sävyä. Se on tällainen pinkki. Ennen tätä glitteriä mä laitan NYXin Glitter Primeria, että mä saan pysymään ne glitterit vähän paremmin noilla luomilla. Mä pyyhin suurimman osan noista valuneista glittereistä ja luomiväreistä pois tuolla meikipoistoaineella
Ja nyt mä siirryn pohjaan. Mä jatkan silmiä sitten sen jälkeen, kun mä oon tehnyt pohjan, koska se on paljon helpompaa silleen. Mut nyt aloitetaan pohjasta. Ja ensimmäisenä ihan niin kuin first things first. Mä kosteutan mun ihon käyttämällä Keralan Plussan tämmöstä perusvaihdetta. Tää on ihan sika hyvää mun iholle. Niin mä laitan tätä silleen ihan mukavasti ja sen jälkeen laitan sitten vasta primerin ja meikkivoiteen. Primerina käytän Oriflamen tämmöstä The One Illuskin Face Primer tuotetta, ja siis tää ei oo edes mitenkään erikoista. Nyt mä en omista muuta. Tätä ei tuu mitään. Nyt mä en omista muuta primeria tällä hetkellä, niin mä käytän tätä. Ja mä oon kohta menossa shoppailemaan, joten mä aion ostaa uuden primerin. Et jos on jotain suosituksia, niin kertokaa ihmeessä. Meikkivoiteena käytän Revolution Pro meikkivoidetta, mitä käytin aikaisemmin, ja tää on sävyssä F3. Peitivoiteena käytän Essencen Camouflage peitivoidetta. Ja tää on mun ihan uusi suosikki. Ja onkohan täällä niinku tätä sävyä? Tää on sävy 10 Light Ivory, en tiedä. Mä laitan tätä mun silmien alle. Sitten nenään, otsaan ja leukaan. Sen jälkeen mä laitan nopeasti Bennain tämmöstä irtopuuteria. Tää on valkosta. Niin mä laitan tätä nopeasti mun silmien alle, ettei ne niin kun ala kriissaa silleen typerästi. Ja sit mä laitan mun otsaan, koska niinku mun otsa on täynnä kurttuja. Ja sit kun mä nostan mun kulmia, niin tulee kurtut sit ja ne mitkä ne on. Niin mä laitan niihin äkkiä ennen kuin tapahtuu mitään hirveetä. Ja sitten mä annan noitten olla hetken tuolla, niin siinä aikaa mä laitan Maybelline Fit Me puuteria sävyssä 105 ja levitän tätä koko kasvoille. Seuraavaksi tehdään contour. Contour-palettina käytän Revolutionin palettia. Se on tän näköinen. Ja käytän näitä kahta sävyä silleen sekasin. Kontoureitten alle mä laitan samaa irtopuuteria, mitä mä laitoin mun silmien alle ja otsaan. Niin mä laitan sitä myös tonne alle, että mä saan niistä semmosen vähän sharpimman näköisen. Sitten laitetaan poskipuna tietenkin, koska ystävänpäivä, niin pitää olla vähän punaista poskissa. Mä yritän käyttää noita vähän tummemman punaisia kautta pinkkejä sävyjä silleen aika reilusti, niin se näyttää kivalle. Sitten seuraavaksi jatketaan vielä noita silmiä, koska tonne alle tarvii todellakin luomiväriä, niin joo. Käytetään noita samoja paletteja, mitä käytettiin aikaisemmin. Ja mä voisin ihan ensimmäisenä ottaa tästä Hudan paletista tätä pinkkiä sävyä. Nämä silmät alkaa nyt olla kondiksessa, mutta mä sain idean, että mä en käytä alaripsissä mikä tää nyt on? Ripsiväriä, vaan mä voisin laittaa siihen niin kuin eyelineria.
Mutta mä en tiedä, että minkä väristä mä laittaisin. Mulla olisi tässä 3 vaihtoehtoa. Tämmöstä vaaleanpunasta, sitten vähän punertavaa ja valkoista. En oikein tiedä. Pitäis mulla laittaa tätä vaaleanpunasta. Joo, mä kokeilen laittaa tätä. Tää on siis NYXin Vivid Brights. Tämmönen eyeliner. Niin mä laitan tätä tonne alaripsiin. Ripsinä mä käytän mun luottoripsiä, eli Ailuren Most Wanted Gimme ripset. Ja mulla on ensimmäistä kertaa itse asiassa testissä tää mulle uusi ripsiliima. Tää on Kissin tää tämmönen isossa putilossa oleva. Ja siis Kissin se pikkuliima on parasta. Mutta mä nyt päätin, että mä otan tän kokeiluun. Oon kuullut, että tää ei ole todellakaan niin hyvä kuin ne pikkuliimat, mutta saa nähdä, miten tää toimii mun silmiin. Seuraavaksi laitetaan highlighteri. Joo, highlighteria mä käytän. Mä otan tästä Revolutionin poskipunapaletista näitä 2 sävyä. Jotenkin sekoitan, ne on tommosia highlightereita. Ja sitten mä otan tästä Jeffree Starin Platinum Eyes paletista Pink Chill sävyä. Niin katsotaan mitä tästä tulee, kun on pinkki highlighteri. Sitten on viimeisen jutun vuoro, eli huulipuna. Huulipunana käytän näitä 2. Ne on Oriflameilta ja mä sekoitan näitä vähän keskenään. Mä en halua ihan tämmöstä enkä tämmöstä, joten mä sekoitan. Ja sen jälkeen mä laitan yksin tämmöstä lip oilia, että mä saan semmoset niin kuin, mikä se on, huulikiiltomaiset huulet, joten käytetään näitä. Kiitos erittäin paljon kun katsoit tän videon. Mä toivon, että sä tykkäsit tästä. Ja jos sä tykkäsit, niin muista painaa peukut ylös ja tilaa mun kanava. Se merkitsee paljon minulle. Ja joo, jos on jotain kysyttävää tai sanottavaa tai jotain mainitsemisen arvoista, niin laita kommenttia, niin mä vastaan siihen kyllä. Muista ottaa mun kaikki sosiaaliset mediat myös haltuun. Instagram, Snapchat, kaikki nää. Mut joo, ei mulla muuta. Tästä meikistä tuli mun mielestä ihan sikakiva. Ja joo, me nähdään ensi videossa, joka tulee luultavasti tässä lähiaikoina, koska mä haluan tehdä sen toisen ystävänpäivän meikkivideon, niin stay tuned. En osaa. Mut joo, me nähdään ensi videossa, joten siihen asti heippa!